Pitkää perjantaita edeltää pitkä ranta. Mitä mainiota torstai-iltaa, rakkaat katsojat, ja tervetuloa Trellet IndyCar Seriesin kauden viimeisen osakilpailun pariin. Trellet.netin kevään toinen kausi päättyy siis tänään, eli 54 kierroksen päästä on selvillä kauden mestari. Näyttämä on Yhdysvaltain suurimmassa piirikunnassa, eli Los Angelesissa sijaitseva Long Beachin katurata. Tämä betonirännihän on nähnyt monenmoista menopeliä 1970-luvulta lähtien. Selostamassa tänään Parviasi Kalle ja kommentaattorina jälleen Hannu Etupaltta. Hannu, 2 viikkoa sitten olimme Indianapoliksen ovaalilla huristelemassa noin 370 kilometrin tuntivauhtia, ja nyt ollaan Long Beachin katuralalla, niin kontrasti kahden radan välillä ei voisi olla juuri suurempi, vai mitä? Joo, kyllä vain. Ja tervetuloa katsomaan minunkin puolestani. Joo, tämä on vähän semmoinen, että ollaan menty ääripäästä ääripäähän, täydestä laukasta tällaiseen mikkihiiri katurataan, ja nämä on kummatkin siitä mielenkiintoisia, että ne tavallaan kuuluu tähän amerikkalaiseen ratakulttuuriin. Että siellä tykätään ajaa tämmöisillä katuränneillä voimakkailla open wheel-rautoilla, ja niitä on aina ollut ja niitä varmasti tulee aina olemaan, että ne on osa sitä kulttuuria, ja se on jotain semmoista, mitä täällä Euroopassa ei tavallaan enää nähdä. Kyllä, tai ne ovat lähinnä sitten historiallisia reliikkejä, niin kuin vaikkapa Monacon Grand Prix, joka on itse vieläkin hitaampi rata kuin tämä, mutta tässä siis tämä Yhdysvaltain länsirannikolla sijaitseva Long Beachin katurata, mutkia virallisesti 11 kappaletta, niistä muutama todella hidas ja muutama ehkä tuommoinen noin keskivauhtinen, ainakin näin katuradan mittapuulla. Mittaa vähän vajaa 2 mailia, eli suomalaisissa yksiköissä noin 3 kilometriä, eli suhteellisen tiivis kierros, mutta Hannu, kyllähän tälläkin radalla pari pitkää suoraa löytyy. Joo, toi pääsuora itsessään on aika lailla pitkä ja hyvin mielenkiintoinen paikka, että siinä tullaan näkemään noita ohituksia, mitä tällä radalla tapahtuu. Ja mä veikkaan, että se on yksi niistä harvoista paikoista, missä sitä ylipäätänsä pystyy tekemään. Toinen paikka on sitten tietysti tuonne viimeisen mutkan jarrutukseen, että siinä on lyhyt suora ennen väkästä, mikä tuossa radan lopussa 9-10-11 mutkat, mitkä tuossa nähdään. Siltä kun pystyy oikealla tavalla jallittamaan itsensä rinnalle, niin saattaa pystyä tuosta viimeisen mutkan lähdöstä jo tuikkaamaan sitten saman tien haastamaan ja sitten tuohon ykkösmutkaan ohi. Että ne on ne parhaat ohituspaikat täällä ja niitä tullaan mekin sitten väijymään, että miten väki lähestyy niitä. Kyllä, ja toisaalta taas ehkä semmoista vaaran paikoista, niin mainitaan nyt toi mutkat 2 ja 3. Siinä on toi ei uima-alas, vaan suihkulähde. Se on varminkin radan kilpailun alkuvaiheessa todella ahdas paikka, jos siinä jonkinlaista härdelliä sattuu tulemaan. Ja aiempina vuosina toi mutka numero 8 on ollut aika haastava, koska siitä tosiaankin aukeaa toi pitkähkö takasuora ja siinä on rengasvallia ja kaikkea muuta ja radan pinta vähän vaihtuu ja kanttarejakin pitää leikata tietyllä tavalla, niin se on ollut aiempina vuosina haastava paikka. Katsotaan, minkälaiset härdellit siihen saadaan sitten tänä vuonna. Ja kilpailun startissa ja ehkä ekaan kierroksen jälkeen kannattaa tosiaankin myös tarkkailla tuota viimeistä mutkaa, mutka numero 11, radan hitain, taitaa olla kauden hitain, tiukin neulansilmakaare oikeaan, ja siihen on hyvin vaikea saada 2 autoa rinnakkain ilman, että kummallekin, no molemmille sattuisi jotain. Joo, ja viimeksi kun täällä ajettiin, niin muistaakseni tuohon viimeiseen mutkaan saatiin just semmoinen niin sanottu parkkitalo pystyyn, eli siellä 1 auto ei saanut kääntymään tarpeeksi hyvin, ja sitten se jono pysähtyikin siihen. Eli siinä tapahtuu myös sitten oikeassa maailmassa, niin kuin näissä simuissakin, semmoinen tukkoontuminen helposti. Että toivotaan, että tällä kertaa semmoista ei tapahdu ja päästään siitä ihan turvallisesti eteenpäin. Ja ei tule niin sanottua liikennetukosta siihen sitten. Näinhän se on. Katsellaan ehkä pistetilanne tähän väliin. Mainitsin tuossa introssa, että tosiaankin kauden mestari ratkeaa tässä vaiheessa. Ja pistetilannehän on sellainen, että Eero Anttila, Bike from Beach Racing uuttaan kuljettaja, johtaa sarjaa 139 pisteellä, koska tuohon näihin ruudassa näkyviin pisteisiin on tosiaankin laskettu jo nämä niin sanotut droppikilpailut, eli kauden lopputuloksiin lasketaan vain 4 parhaan kilpailun pisteet, eli 1 niin sanottu nollatulos sieltä saattaa tulla.
Palataan noihin pistespekulaatioihin kohta puoliin. Eero Anttila siis todennäköisesti tänään mestaruuden varmistaa, hänelle sen verran turvallinen johto on. Ja kuten näkyy, niin Anttila jälleen kerran lähtee parhaalta mahdolliselta paikalta tähän kilpailuun, eli Paalu paikalta ykkösruudusta. Hän saa määritellä sitten tuossa kilpailun lähdössä vähän, että miten homma lähtee etenemään. Mutta viereltä Ville Ruola. Ruolan kausi ei ole parhaalla mahdollisella tavalla edennyt. Hän ei nimittäin ole edes top 5 pisteessä, mutta tällä kertaa sitten löytää itse asiassa ruudusta 2, eli Hannu Ruolalta ihan hyvä aikaisuoritus. Joo, Ruola jatkaa tuota vahvaa näyttöä, mitä on noissa aikaisemmissakin kilpailuissa antanut. Ja se oli sitten Petteri Orpana tuossa kolmannessa ruudussa, ja hänen rinnallaan sitten Kim Eriksson, joka aloitti kauden vahvasti voitolla, mutta sitten on ollut ehkä hieman hiljaisempaa tuo hänen menestyksensä. Kyllä ehkä vähän yllättäen Petteri Orpana siis ruudussa 3, eli Antti Levoska ei suinkaan ole tällainen aika, jossa se nopeampi joko kuljettaja. Sen sijaan näitä klaseereja riittää oikein kunnolla. Marko Nurmela, Joni Haakler, tuttu kaksikko, varsinkin tältä kaudelta tuntuu, että he ovat aika lailla tasatahtiana välillä edenneet, ja näyttää siltä, että se jatkuu tässäkin kilpailussa, eli Nurmela ja Haakler siinä siis ruudussa 5 ja 6. Ja heidän perästään sitten Antti Levoska, toinen mestaruuskandidaatti, tai pyrkii kovasti haastamaan Anttilaa varmaan tänään, ja hänen rinnallaan sitten Matias Saunamäki, Black Snow Racingin kuljettaja. Ja kärkikymmenikön täydentävät sitten Matias Karjalainen, hieno aika-ajon suoritus häneltä, ja Visas Molander sitten ruudusta 10. Ja Ilkka Kotisalo lähtee sitten paikalta 11 ennen Tommi Nukarista ruudusta 12, ja vielä muutama kuljettaja kilpailussa on mukana, eli Janne Kokkola ruutu 13 ja Sami Angle tuolla vihertävällä autollaan ruudussa 14. Ja viimeinen rivi, Juha Ialainen siellä yksinään. Ja saman tien, kun on lähtöjärjestys käyty lävitse, niin onkin aika siirtyä tuonne startin pariin, eli autot tulevat tätä viimeistä kaartesta ulos. Se on tuo hidas neulasilmä, ja sitten odotellaan hetken aikaa, että vihreä lippu heilahtaa, ja Trellet IndyCar-kauden viimeinen osakilpailu täällä Long Beachissä käynnistyy. Tästä näin painetaan kaasupohjaan. Järjen osalta aika tasainen startti. Eero Anttila määrää tahdin, ottaa ykköspaikan, mutta kyllä Ruola siihen perään saman tien ampautuu. Pyrkii hakemaan jonkinlaista imua, ehkä sisälinjaa tuonne ensimmäiseen kaarteeseen, ei siinä kuitenkaan onnistu. Ja taipana sitten, onko se Antti Levoska, joka siinä saman tien sitten ottaa pahasti osumaan, ja näin hänen mestaruustaistelunsa päättyy sitten ensimmäiseen kaarteeseen. Kärki kolmikon osalta mennään ihan nätisti, mutta sitten on kyllä ilmeisesti melkoinen härdeli siellä taempana käynnissä. Ainakin tulos, joka heittää häränpyllyä, ja seuraava auto sitten seinässä, sehän on Eriksson sitten, numero 7-9 jää sinne niin ikään. Joo, ja siellä on nyt, Levoskahan tavallaan ratkaisi nyt jopa ton mestaruustaistelun tässä vaiheessa, kun pisti autonsa paaliin. Oli tosiaan toinen noista kärjen haastajista kakkossijalla ennen kuin tämä kilpailu alkoi, ja hänen pistesaalinsa nyt ei tule niin hirveästi tästä huononemaan, koska tästä tulee taatusti hänen heikoin kilpailunsa, ja sitä kautta sitten ei ole enää hirveästi tulossa lisää pisteitä, koska nyt ainakin etusivu puuttuu tuosta autosta, ja hyvin vaikeaa näyttää olevan toi eteneminen. Mutta katsotaan, saako uutta siipeä tuolta alle varikolta, ja sitä kautta sitten jatkuuko kilpailu. Se osuma nyt ei ihan mahdottoman paha ollut, pikkusen siinä ilmalentoa otti ja etusiipi irtos, mutta seinäosumat taisi välttää. Eli siinä mielessä voidaan olla hyvinkin luottavaisia siihen, että Levoskan auto on kyllä siinä kunnossa, että hän pystyy jatkamaan kilpailua. Kyllä. Katsotaan sen sijaan, millä tavalla näiden herrojen kilpailu jatkuu siinä. Nimittäin Ilkka Kotisalo löytyy sieltä 5, ja hänen perästään Joni Haakler. Kotisalo nousi vaivaiset 6 sijoitusta tuossa lähtöhärdellien yhteydessä. Eli melkoinen suoritus tältä varsin kokeneelta kehäketulta, joka siis on tehnyt taas paluun simracingin tai digitaalisen autourheilun pariin tässä viime aikoina. Levoska saa suoritettua tuon oman varikkokäyntinsä, ja sitten katsellaan, mitä hänelle tässä kilpailun alussa oikein kävi. Lähellä tullaan, kuten näkyy lähdön kiihdytyksessä, auton välillä ei suurta eroa ole. Saavutaan tuon ensimmäisen kaarteeseen, ja siinä edellä olevan auton perä yllättää, ja Levoska jyrää siitä kaksi edellä ajavaa autoa. Osuma on kuitenkin sen verran pieni, että kukaan ei siitä välittömästi pyörähdä, mutta kuten näkyy, niin Levoskan eturenkaatkaan eivät ehkä ihan oikeaan suuntaan osoita, ja toi
auton takakulmakin otti pientä osumaa tuossa pyörähdyksessä, eli ei missään nimessä ehjä auto ole, mutta ainakin varikolta se suhteen ehkä se kuitenkin saati, ja Antti siis jatkaa kilpailussa siellä 14. Joo, ei siellä tehty oikeastaan mitään muuta kuin heitettiin eri renkaat alle ja sitten laitettiin kaveri takaisin radalle ja uutta siipeä keulaan. Ja on taas toki tosiaan tekemässä tätä matkaa. Et on kierroksen perässä, mutta on tosiaan kisassa vielä mukana. Kyllä mukana toisin kuin Marko Nurmela, joka sitten kuitenkin keskeytti. Ja katselen tätä omasta monitorista, oliko se juuri Nurmela, johon Levoska osui. No kyllähän se oli, ja Nurmela siinä sitten menetti takajousituksesta osaan ja kaikkea mahdollista. Tästä varmaan saadaan juurikin nyt uusinta. Sieltähän se tulee. Ei Nurmela siinä. No, keskellä rataa Levoska ajaa hänen päälle ja Nurmela, kun ei takapäässä ole pitoa, niin auto lähtee sitten siitä osumaan ja Eriksson on siinä rytäkässä niin ikään mukana. Ja tässä näkyy tämä Erikssonin takasiipi ja siellä ei pitoa tuolla takapäässä ole, joten Eriksson sitten spinnaa tänne seuraavaan kaarteeseen näin näppärästi. Joo, ja Erikssonilla näyttäisi olevan hyvinkin pitkälti nyt tuommoinen vääntö päällä sen suhteen, että mennäkö varikolle tuolla rikkinäisellä autolla vai jatkaako matkaa. Eli muutama kierros siellä tarvitsisi taatusti saada vielä linkutettua, että pystyy ottamaan sitten tuon tarvittavan polttoainemäärän samalla, kun käy laittamassa siivet paikalleen. Ja yllättävän hyvin tuo auto näyttää etenevän siitä huolimatta, vaikka tuo takasiipi killuu tuossa mukana. En nyt tiedä, mitä tuosta oikein ajatella, mutta hyvässä balanssissa tuntuu olevan, kun puolet etusiivestä puuttuu ja takasiipi toimii jarruvarjona. Kyllä täytyy ehkä sponsoreiden puolesta sanoa, että niin kuin mielenkiintoista nähdä tästäkin suunnasta, että siellä takasiivessä lukee jotain tekstiä. Joo, ja auto etenee ihan mallikkaasti, eli ei tuossa nyt niin kuin ihan hirveän suurta vaikeutta tunnu olevan ton auton viemisessä, ja hyvä balanssi tuntuu olevan tosiaan auto menee nätisti. Ehkä tässä nyt tavoitteena vaan tosiaan päästä ne kiekat, mitä tarve vaatii, että voi mennä ottamaan sitten oikean määrän polttoainetta ja jatkaa matkaa. Eli tässä kisassa tarvii tehdä 2 stoppia. Ja se on sitten ihan siitä kiinni, että miten ne tarvii tehdä, että saa sen jaettua järkevästi ja miten hyvin pystyy tavallaan sitten säästämään. Sieltä nyt sitten myös Ialainen on tullut varikolta ulos ja käynyt sitten tekemässä autolle ilmeisesti jotain. Korjaustarpeita hänellä ei vissiin ole ollut, vai onko, en sitten osaa ihan varmaksi sanoa. On mennyt varikolle sen takia, koska etusiivestä on pudonnut puolet jonnekin, eli joo, on pudottanut sen tämän radan loppuosalle. Eli no, on ollut ihan syystä tehty varikkokäynti. Kyllä, se on ehkä sellainen optimipaikka, niin kuin 7 suurin piirtein, niin vain 3 sekuntia hitaampia kierrosaikaa. Ihan käsittämätöntä. Ilmeisesti tuolla takasiivellä ei sitten kuitenkaan tällä autolla juuri tee mitään. Näissä kuvissa kuitenkin siis kärkikymmeniköstä löytyvä taistelu. Matias Karjalainen siinä siellä 10. Hänen edessään sitten Janne Kokkola ja Tommi Nukarinen. Ja tällä hetkellä ehkä no, näyttää siltä, että Kokkala tässä nyt ehkä vähän hidastaa Karjalaisen vauhtia, mutta ei se Nukarinenkaan siinä kovin kaukana ole, että pienoinen juna tähän on nyt muodostumassa. Toki mikäli Kokkala tässä nyt joutuu kohtapuoliin Karjalaista jollain tavalla blokkaamaan tai puolustamaan sijoitusta voimakkaasti, niin Nukarinen varmaan sanoo, että sorry no, minä menen tästä maisemaan. Mutta hyvä taistelua siis tässä sijoista 8-10 ja Karjalainen käyttää vielä tuota push-to-passia, eli lisätehoa hetkellisesti. Tuolla Indianapolisen ovaalillahan näitä lisätehoja ei ollut käytössä, samoin kuin ei ollut vaatimusta käyttää 2 erilaista rengasseosta. Jälleen kerran tässä kilpailussa, kun olemme nyt jonkinlaisella moottoriradalla, niin kahta rengasseosta sekä pehmeämpää että kovempaa pitää käyttää. Ja Hannu, jännittävää nähdä sitten, että mikä se järkevämpi seos tällä radalla ja tässä kelissä on. Niin, tuntuisi aika moni käyttävän tällä hetkellä tuota pehmeämpää rengasta, ja vaikka että sen radan luonteen takia saattaisi olla se parempi rengas tällä kertaa, että se tuntuu ratakohtaisesti vaihtelevan jonkun verran. Ja kuten tässäkin nähdään, niin toi punainen on toi vallitseva, se on silloin Nukarisella, Kokkalalla ja Anglella ainoastaan alla toi kovempi rengas, eli pitää sitten siinä mielessä miettii, että ajaako nuo Nukarinen, Kokkala ja Angle tässä kohtaa pois noi
noin kovemmat renkaat, eli tavallaan käyttävät sen strategisen haitan tässä kilpailun alussa ja sitten kisan loppuu vaan pehmeämpää rengasta alle ja kova ajo. Karjalainen tekee kovaa ajoa, hän hyödyntää täysin tuon Kokkolan pienen virheen takasuoralle tultaessa ja näin Karjalainen pääsee ilmaiseksi siirtymään Kokkolan ohitse ja seuraavaksi sitten Nukarisen kimppuun. Nukarisella tosiaankin noin kovemmat renkaat käytössä, joten ehkä tässä vaiheessa kilpailua voisi olettaa, että siellä noilla pehmeillä renkailla sitten pystytään ajamaan kovempia kierroksia, ajamaan Nukarinen kiinni. Ja no, Nukarisen edessä sitten löytyy Visa Smolander, eroa sinne on se parisen sekuntia, eli ei nyt hirvittävästi, joten kyllä tässä semmoinen 4 auton miellyttävä taistelu saadaan todennäköisesti kohtapuoli aikaan. Kohta jo 10 kierrosta kuitenkin tätä kilpailua ajatteli nopeasti se tämäkin kilpailu hupenee. Joo, Karjalaisen tahti on sen verran hyvä, että näyttäisi olevan kohtapuoli siinä sitten Nukarinen tosiaan haavissa. Käyttää tota pehmeämpää seosta tällä hetkellä ja pääsi äsken tuossa Kokkalasta ohi, kuten kuvistakin nähtiin. Ja merkittävällä tahdilla nyt saavuttaa tuossa Nukarista ja käyttää saman tien sitten myös noita pustupäässä ja pois lähtee katsoa tuonne sivulle jo, että se on haaston paikka tällä hetkellä ja katsotaan lähteekö tuohon pääsuoralle sitten myös tuikkaamaan tuota ohitusta hakemaan. Todella lähellä on, että tuossa nyt ainakin paikka on. Paikka on, mutta loppukilpailun kannalta ehkä vähän huolestuttavaa, että Karjalaisella on enää 2 pustypässiä jäljellä tämän jälkeen. Hän jälleen kerran käyttää tuota lisätehoa, mutta loppukierroksella ei sitten jää enää yhtään noita lisätehoa käyttöön. No nyt Karjalainen seilaa, käyttää oikeaoppisesti tuo lisätehoa, että noin se kannattaa käyttää, jos meinaa kaverista päästä ohitse. Ja Karjalainen nätisti siirtyy sisälinjalle ja jarrutti vähän hieman myöhemmin kuin Nukarinen ja näin. 2 ohitusta 2 tai 3 kierroksessa ja Karjalainen löytyy sieltä 8. Eteenpäin siis parisen sekuntia tuonne Visa Smolanderin ja jos Karjalaisella tämmöinen vauhti jatkuu, niin ei varmaan ole kuin muutaman kierroksen kysymys, että toi vihertävä auto on ajettu kiinni ja varmaan siinä Nukarisella nyt lähinnä semmoinen fiilis on, että pysytäänpä tässä, pyritään pysymään tuossa Karjalaisen perässä, että saisi sitten ehkä vakoiltua vähän kaverilta ajolinjoja tai sitten katsottua, että millä tavalla nuo punaiset renkaat toimivat. Ja tällä hetkellä siis näyttää siltä, että pehmeä renkas on merkittävästi nopeampi kuin tuo kova valkoinen seos. Joo, ja siinä tapauksessa kannattaa sitten tehdä niin, että tosiaan ajaa mahdollisimman pitkät stintit näillä punaisilla ja sitten heittää ihan loppuun lyhyeksi ajaksi tuon kovemman renkaan alle ja kärsii siitä tavallaan mahdollisimman vähän sitten. Toki me nähdään tässä stintin edetessä myös, että rupeeko toi kovempi seos toimimaan jossain kohtaa. Että se voi olla, että kiekka 15 voi olla semmoinen kääntökohta tai niin edelleen. Tämä on kuitenkin jaettavissa aika monella tavalla 3 osaan tämä kisa, kun 2 stoppia tarvii tehdä. Kyllä. Kärjessä tosiaankin Anttila johtaa edelleen. Ruola on siinä kosketusetäisyyden päässä, eli 1,7 sekunnin päässä vähän ero pumppaa riippuen radan paikasta, mutta 1,5–2 sekuntia tämän kärkikaksikon välillä eroa, eli se ei isoa virhettä vaadi Anttilalta, että se ero olisi ajettu kiinni tuolta, se ei isoa virhettä vaadi Ruolalta, että toi ero taas repsähtäisi, ja kyllähän varikkokäynneilläkin ja varikkotaktikoilla on nähty merkittäviä eroja tällä kaudella, eli taatusti tässä kamppailussa jännitys säilyy aina tuonne loppuun asti, ja kuten näissäkin kuvissa hyvin näkyy, niin ajolinjat menevät aika lailla vaarallisesti noista kaiteita hipoin aina välille ja tässäkin Ruola huistattaa autoa oikein reilusti ja muutamassa kohtaa se ajolinja tosikin menee lähestulkoon kohti tuota seinää ja siinä jos pikkusenkaan auto käyttäytyy eri tavalla mitä kuljettaja olettaa, niin seinä sitten todennäköisesti kutsuu. Tästä 8 kaarteesta tullaan tänne lyhyehkölle tai pitkähkölle takasuoralle, sanotaan sitä pitkäksi tällä kertaa, kun se radan toiseksi pisin suora on. Joo, kaikki on suhteellista. Muuallahan toi nyt ei kovin pitkä suora olisi, mutta tosiaan täällä se sitten voidaan sellaiseksi lukea. Ihan näyttävä meno myös Ruolalla tuossa, että 2 sekuntia siinä on edessä oleva Anttila päässyt karkuun ja kummallakin tosiaan sama pehmeämpi rengas käytössä, eli tällä kertaa siinä ei sitten ole nähtävämpää etu. Että se renkaan käyttö ja toi polttoaineen säästö on nyt sitten se, mitä me nähdään tuossa kärjessä. Et sieltä autosti koitetaan puristaa nyt sitten tästä paremmasta renkaasta ainakin kierros tai 2 enemmän, että ei tarvitse mennä siihen heikompaan
ja kovempaan renkaaseen sitten kilpailun loppuvaiheessa kovin pitkäksi aikaa. Kyllä. Tässä palataan tähän taisteluun, mitä äsken huumoilta, että kohtapuoliin se tapahtuu, ja näinhän se on tapahtumassa. Visa Smolander, Fingersoft Racingin kuljettaja, on ajettu kiinni. Matias Karjalainen on siinä parin auton mitan päässä, ja enää ei ole parikaan auton mittaa, vaan ihan aika lailla etusiipi tuossa edellä ajavan auton takasiivessä tai diffuusorissa kiinni. Katsotaan, miten pitkään Smolander tuossa edellä pysyy. Voi hyvinkin olla, että toi on tuossa takasuoralla. Karjalainen toteaa, että käytetäänpä se viimeistä edellinen lisäteho siinä ja seilataan ohitse. Selkeästi hakee vähän erilaista ajolinjaa jo tässä 7-8 mutka yhdistelmässä. Ja no, tällä kertaa se on sitten Karjalainen, joka tekee pienen virheen tuossa mutkan ulostulossa ja ei sitten pääse tänne seuraavaan kaarteeseen hyökkäämään. Mutta vähän näyttää siltä, että on vain ajan kysymys, missä vaiheessa Karjalainen sitten autoaan johonkin suuntaan liikauttaa. Tässä tullaan jälleen kerran tähän viimeiseen kaarteeseen, se on hidas ja Karjalainen pääsee todella lähelle. Ja nyt nähdään sitten, kyllä Karjalainen käyttää ton boostinsa saman tien tähän ja Smolander ei lähde vastaamaan, eli katsotaan nyt sitten pääseekö Karjalainen tuohon ensimmäisen mutkan ohi. Lähtee hakemaan tonne sisälle ja taitaa olla aika selvä homma, että Smolander päästää ohi ton ja luovuttaa ton taistelun tavallaan ennen kuin se ehtii edes sinne sitten pahemmin eskaloitua. Kyllä. Ja silloin Karjalainen kyllä esittänyt todella piirteitä otetta tässä kisassa ja on käyttänyt noin boostit oikeasti tosi järkevästi ja hyödyntänyt tämän oman renkaansa. Tehnyt tota vapaata tilaa tavallaan itselleen. Siinä on nyt ihan hyvä väli ajaa niitä ehjiä puhtaita kierroksia ja siinä on Kotisalo sitten noin 5 sekunnin päässä hänen edessään 4,5 sekuntia enemmän matkaan. Saa hetken ajaa ainakin puhtaasti ja katsoa, että miten toi ero elää suuntaan jos toiseen. Niin, Hannu, toki sanot, että tässä vaiheessa näyttää siltä, että on käyttänyt boostit järkevästi, mutta se voi olla, että kilpailun loppuvaiheessa tämä tulee sitten kostautumaan, että sieltä tullaan vastaavasti taas hänestä ohitse, kun ei enää pysty puolustamaan noita lisää tehoja vastaan. Mutta se on sen ajan murhe, voi hyvinkin olla, että nyt Karjalaisella siis puhtaalla ladulla hän pystyy vetämään semmoista kierrossa aikaa, että taakse jäävät Smolander, Nukarinen, Kokkala, kolmikko ja he eivät sitten kilpailun loppuvaiheessa enää saa minkäänlaista hyökkäystä käyntiin. Katsotaan sitten, minkälainen Smolanderin vauhti tässä on tuon ohituksen jälkeen. Onko se Nukarinen ohitusvuorossa vai pystyykään pysymään sitten Nukarisen edellä vähän pidempään. Ensimmäisiä varikokäyntejä tässä pikkuhiljaa ehkä ruvetaan odottelemaan. Olemme jo kierroksella 14 kuitenkin, eli tuommoinen 1/3 kohtapuoli ajettu. Joo, Eriksson, se sitten kesti vaan jatkaa tuolla raadolla etenemistä. On tämä kyllä käsittämätöntä. Joo. Niin kuin näkyy, niin auto on sekä etu- että takapäästä aika lailla ei optimi kunnossa, mutta jotenkin tämä Black Star Racingin kuljettaja saa autostaan sen verran kuitenkin irti, että se tuolla radalla etenee ja kannattaa ajaa. Täällähän tuolla, no itse varikko pysähdykseenhän ei mene kovin paljon aikaa, se on edelleen semmoinen korjauksienkin kanssa voi olla, vaan puhutaan noin 10 sekunnista, ehkä 15, mutta tuo varikkotie, se on todella pitkä ja se varikkorajoitus täällä jatkuu todella pitkä ja samaten no Eriksen tuleekin sopivasti demonstroimaan tätä, eli tosta lyödään liinat kiinni ja sitten ajetaan noin 60 km/h pitkä matka tuonne lähelle tuota ensimmäistä kaaretta, eli tässä kyllä hukkuu todella paljon aikaa, mutta nyt Eriksson saa toivottavasti sitten suhteellisen ehjän auton tuolta alleen ja katsotaan sitten yllättääkö uuden auton balanssi hänet tuolla radan alkuosiolla. Joo, ja on näemmä pudottanut takasiipensäkin sitten tuossa varikon entryssä, eli nyt vihdoin ja viimein sitten pääsi siitä roikkuvasta lirpakkeesta eroon. Katsotaan, ilmestyykö se uusi takaisin jossain vaiheessa, ainakin etusiippi korjataan näin. Ja varikko henkilökunta on tällä hetkellä käyttämässä jotain läpinäkyvyys- tai näkymättömyysviittaa, niin. Ja näin se sitten ilmestyy, se uusi takasiipikin sinne, ja Erikssonin varikkokäynti on kestänyt jo puolisen minuuttia, eli kyllä nämä hänen auton korjaustoimet ovat sitten olleet aika mittavat. Ja jos tämä grafiikka pitää paikkansa, niin siinä vedetään noin kovat renkaat sitten alle. Joo, eli tähän väliin sitten pieni stintti niille ja lopussa sitten pakollinen
pätkä vielä tuolla punaisella. No voi valita toki myös nämä kovemmat renkaat, koska on tämän stintin jälkeen sitten suorittanut jo ton rengassäännön vaatimukset. Kyllä, tämä kolmikko sen sijaan tiivistyy. Nukarinen siellä ei nyt ohitusyritystä vielä tehnyt, mutta hyvin lähellä tulee siinä Smolanderin perässä. Ja sen myötä myös Janne Kokkola on edelleen näissä kemuissa mukana. Joo, tässä nyt rupeaa vissiin pikkusen näkymään se käännös noiden kovempien renkaiden eduksi. Eli tuossa on nyt Smolander ajettu kiinni. Smolander oli pikkusella karkumatkalla tuossa aikaisemmin tältä porukalta. Ja siinä on Nukarinen ja Kokkola parantanut sitten sen verran. Jaha, ja sieltä saman tien sitten, kun päästiin hehkuttamasta, että on ajettu kiinni, niin kurvataan varikolle hakemaan uudempaa rengasta alle. Joo, vähän, no, siinä mielessä erikoinen taktiikka Nukarselta, että hänellä tosiaankin oli noin kovemmat renkaat alla, mutta ymmärrettävää, että hän ehkä noista kuitenkin hitaammista renkaista sitten haluaa päästä eroon ja ottaa nopeampaa nakkia alle. Ja sen myötä sitten ehkä päästä sitten eteenpäin Smolanderin ohitse samalla kuin Kim Erikssonin varikokäynti jatkuu edelleen. Se on ollut vain, auto on ollut pysähdyksessä tuolla jo reilut 2 minuuttia, eli kyllä. No niin. Nyt lähtee liikenteeseen, mutta kello on kirjataan 2:16, eli kyllä tuommoinen suht pitkä stoppi sieltä Erikssonille tuli. Joo, ei ehkä ihan välttämättä ollut sen arvoinen, että ajeli tuolla niinkin pitkään, mitä ajoi tuolla rikkinäisellä autolla, vaikka se ei niin hidas sitten ollutkaan. Ja tuossa saattoi olla niin, että siinä oli niitä pakollisia korjauksia, mitkä oli tavallaan pakko istua, koska jos Eriksson olisi voinut jatkaa tuolla radalla, mikä aikaisemmin oli, niin totta kai se olisi ollut nopeampi loppuaika. Nyt me veikkaan, että siellä on sen verran ehjä auto, että pystytään ajamaan aika hyviä aikoja ja pystytään jopa haastamaan tuota kärjen tahtia. Ja siellä on sitten Nukarinen mennyt kylmillä renkailla ympäri. Tästä saadaan saman tien kuviinkin savumerkit siellä vaan ilmoittavat, että pienoinen virhe on sattunut. Tämä taisi olla mutkassa 5, kyllä saavutan tähän mutkaan 6 ja 7. Käännytään vasemmalle ja sitten taas oikealle. Tuleeko täällä Nukarselta mahdollisesti lisää virheitä? No tässä nähdään uusinta tästä edellisestä tilanteesta. Vitos mutka, kylmät renkaat ja no Hannu, tuo on aika helppo virhe tehdä. Joo, noita ollaan nähty aikaisemmillakin kausilla. Et siinä on tosiaan vielä vaihtunut renkaat tuohon pehmeämpään seokseen. Siinä on varmasti vaan tullut yllätyksenä se muuttunut balanssi. Tuossa ei tosiaan montaa mutkaa ole keretty keräämään alle uusilla renkailla, kun toi on päässyt käymään. Saunamäki. Siinä siellä 4 tällä hetkellä. Joo, häntä ei ole paljon kuvissa näkyy, mutta toisaalta ei ole ehkä tarvinnutkaan ajanut aika lailla yksin toisin kuin tämä pari valjakko, eli Smolander Kokkala. Katsotaan, tuleeko kumpikaan heistä tällä kierroksella varikolla. No ei tulla. Edelleen siis jatketaan, eli kyllä tässä tankki aika lailla tyhjäksi sitten ajetaan. Juha Ialainen siellä, kuten grafiikoista näkyy, on tehnyt oman varikkokäynti. Sehän toki on jo 2 kierrosta kärkeä perässä, siellä 13, ja tällä hetkellä siis Kim Eriksson löytyy vielä hänen perästään, ja hänellä on sitten 3 kierrosta matkaa tuonne kärkeen, eli vaikka Hannu, kuten sanoit, että Eriksson ehkä vauhdin puolesta saattaa haastakin Anttilaa, Ruolaa, Orpanaa tuolla kärjessä, niin kyllä niin kuin ei siinä niin kuin kärkeen ole mitään asiaa, ellei sitten jotain totaalikatastrofia tapahdu kaikille 12 kuljettajalle Erikssonin edelle. Joo, niinhän se on, että tosiaan 3 kiekkaa eroa kärkeä, eli se vaatisi sitten jo jonkun sortin ihmettä, että saa ylipäätänsä noin 3 kiekkaa kiinni. Saunamäki sitten, kun äsken hänet mainittiin, nyt saadaan sitten myös hänet poimittua kuviin, ja oho, siinä. Joo, mielenkiintoinen varikolle saapuminen. En tiedä, nukahtiko hän rattiin, mutta auto ainakin näytti menevän tuonne kaidetta kohti voimakkaasti, mutta nyt hän saa kuitenkin pysäytettyä tuohon oikeaan paikkaan. Ja Smolander niin ikään liikkuu sen verran hitaasti, että auto on tuolla varikkotiellä etenemässä. Joo, nyt saadaan taistelupakka hyvinkin tuonne varikolle sitten. Kyllä Saunamäki tulee tänne. Varikon ulos tulee, kuten näkyy, se jatkuu todella pitkään. Ja tuosta kohtaa saa sitten pistää varikko rajoittimeen pois päältä, painaa kaasua. Ja sitten täytyy tosikin säilyä tuossa kuljettajien
Kuljettajan vikkelistä katsoin radan oikeassa reunassa aina tuonne siniselle viivalle asti, eli ei saa leikata tuohon jarrualueelle kenenkään eteen. Smalanderilla tärkeä stoppi, katsotaan mihinkä väliin hän tuonne radalle tulee. Siinä tulee ensin Levoska hänestä ohitse. Hän on tosiaankin kierroksella, eli ei hänestä niin väliä, mutta aika lailla tyhjään tilaa. Ja tässä näkyy se Nukaarisen spinnin vaikutus. Eroa on monta kaaretta Smolanderin ja Nukaarisen välillä. Kyllä joo, siinä Nukaarisen virhe tosiaan on maksanut sen verran, että siinä nämä kaverit päässyt. Levoska on nyt tällä hetkellä siellä 10, niin kertoo taas ihan omaa tarinaansa. Levoska tulee varmasti varikolle sieltä vielä, mutta on pitänyt ihan tuommoista kiitettävää tahtia sen alun jälkeen. Ja kyllä mä uskon, että tuossa on ihan mahdollisuus jopa Levoskalle ottaa tämä sija reaali maailmassakin. Et hyvä tahti päällä ja sitten vaan katsoo sen, että onnistuu noin varikkokäynnit. On säästänyt ilmeisen hyvin polttoainetta, kun on 21. kierros hänellä starttaamassa ja siellä Anttila tosiaan varikolla kärjestä. Kyllä, näin pysähtyy oma ruutuunsa. Ville Ruola siellä 2 on sen oman stoppinsa jo tehnyt. Katsotaan minkälaiseksi ero sitten muotoutuu, kun tullaan kohtapuoliin kohti tuota ensimmäistä kaaretta. Ruola siis viimeisessä mutkissa näin renkaat sauhuten tuon neulan silmän lävitse. Anttila on varikkotiellä edelleen. Stoppi oli nopea 8,5 sekuntia. Ruolalla stoppi 8,6 sekuntia, eli ei merkittävää eroa. Ja näin Ruola tulee varikolta takaisin radalle. Anttila tulee takaisin radalle ja Ruola ei edes kuvissa näkynyt. Eli kyllä se ero on pikkuhiljaa hiipinyt tuonne 4 tai 5 sekuntiin. Samalla kun siellä on semmoinen pienimuotoinen yllätys. Sehän on Janne Kokkala. Onkohan kylmät renkaat yllättäneet kuljettajia? Tämä on kyllä paha paikka saada tuo auto oikeaan suuntaan, koska kuten näkyy, niin se on yksi radan kapeimmista kohdista ja jaha, kyllähän siellä sitten autosta myös puuttuu osia, eli harmillinen paikka Kokkolan kilpailun kannalta. Ja Kokkolalla on ollut aika hyvä kausi. Kausi on pisteessä 10 parhaan joukossa ja tarvitsisi hyvän tuloksen tästä vielä, että pystyy sementoimaan ton asemansa tuolla hyvillä sijoituksilla ja nyt sitten saadaan parempaa näkökulmaa, mitä on tapahtunut. Kokkolan varikkokäynti meni siis ihan hyvin, eli hän tuli tuohon Smolanderin eteen, mutta sitten tulee neloskaarre ja leikkaa liikaa sitä kanttaria, auto rupeaa pompottamaan ja aika hitaasta vauhdista auto ympäri ja sitten vielä ei saa semmoista nopeaa käännöstä tehtyä, vaan auto vielä jää tuohon ja olisiko jopa sammunut tuohon hetkellisesti, eli eihän se nyt ihan putkeen mennyt, eli kyllä täällä Long Beachillä tätä epäonnea melkoisesti monella kuljettajalla on ollut. Joo, ja sieltä joudutaan nyt sitten hakemaan uudestaan vauhtia uudella siivellä ton myötä sitten varikon puolelta. Siellä on varmaan yksi kaveri sitten vielä käymättä varikolla ja se on Antti Levoska sijalla 10. On tän pysähtymä, ja saatiin tietoa, että Levoska on käynyt just varikolla, eli tulee putoamaan sitten takaisin tonne yhden kiekan perään. Kävi johtokierroksella tosiaan jo hetkellisesti. Kyllä, Levoska siis siellä 11 kierroskärkeä perässä ja no, jos hän pitää yhtä hyvää vauhtia kuin tuossa kilpailun ensimmäisellä stintillä, niin kyllä tosiaankin ainakin siinä varmaan Sami Anglen pystyy ajamaan kiinni ilman kummempia ongelmia, mutta sitten no, Nukaarinen Smolander kaksikko eroi heillä kärkeen 50 sekuntia. Ja kun täällä kierrosaika on vain reilua minuuttia, niin kyllä sinänsä Levoska on siis tuommoista kärkikymmenikkösijoitusta tässä ehkä tänään katsomassa. Joo, 10. Sijaa voisi olla mahdollinen, jos sieltä nyt mitään ihmeellisyyksiä ei tapahdu, mutta kaikki muut sijoitukset tuossa edessä tuntuu sitten olevan todella tiukassa. Eli 10. sija ilman muiden ongelmia voi olla se, mikä on mahikset. Olen juuri ratakartasta katsomassa, että missä kohtaa Nukaarinen menee sitten Levoskan verrattuna, mutta heillä kuitenkin lopulta eroa on lähestulkoon puolisen kierrosta, eli kyllä se tosiaankin Levoska saattaa Anglen ottaa kiinni, mikäli hän jatkaa samalla tahdilla, mutta Nukaarisen kiinniotto on sitten haastavaa.
Eero Anttila tosikin jatkaa kärjessä ja hänellä nyt sitten haasteena noita kierroksella ohitettavia jonkin verran, toki siinä oikein nätisti. Nätisti annettiin tietä, se taisikin olla juuri Sami Angle, joka äsken tuossa vihreällä autolla väisti sivuun. Tässä taas sitten vertailua. Numero 320 Eero Anttila vastaan numero 23 Ville Ruola. Ensimmäinen sektori, rata tuttuun tyyliin jaettu kolmeen sektoriin, ensimmäinen sektori leikkautuu tossa ennen tuota neloskaaretta ja Ruola on hieman nopeampi ja tämähän johtuu osittain siitä, että kuten tarkkavaisemmat katsojat huomaavat tuolta grafiikoista, niin Anttilalla näkyy valkoista rengasta alla eli kovaa seos ja Ruolalla puolestaan on pehmeä eli punaista alla, joten nyt on se Ruolan iskun paikka sitten. Joo, jännä nähdä, että kuinka paljon toi tulee elämään toi tilanne nyt sitten tuossa kärjessä. Että tällä kiekalla on yli puoli sekuntia jo ottanut Ruola kiinni ja kohta ollaan sekunnin pinnassa siinä, että kuinka paljon on saavuttanut tällä yhdellä kiekalla. Ainakin tälleen ihan ensimetreillä toi tuntuu olevan niin merkittävästi nopeampi, että aika helposti tulee ottamaan kyllä kiinni. Kyllä nythän tämä on ehkä Anttilan kannalta mielenkiintoinen tilanne sitten, että kuinka pitkän stintin hän uskaltaa vetää näillä kovilla renkailla, sillä jos pehmeät renkaat ovat noin merkittävästi nopeammat, niin kyllähän sitten Anttilan kannattaa tuo viimeinen stoppinsa tehdä vaikka sanotaan nyt 5 tai 10 kierroksen sisään, eikä venyttää tätä stinttiä yhtään pidemmälle kuin on tarvis. Niin siinä voi olla tarkoituksena ajaa semmoinen lyhyt veto vaan tähän väliin ja katsoa sitten, että miten toi kisa sen jälkeen kehittyy tuolla vahvemmalla renkaalla. Anttilan suoritukset tällä kaudella on ollut kyllä todella vahvoja. Että kaikissa kilpailuissa ihan tuolla kärjen tuntumassa tota ainoaa ovalkilpailua lukuun ottamatta. Eli Indianapolisissa hän ei pystynyt suorittamaan sitten omalla tasollaan ovaali. Ei miehelle ole ilmeisestikään niin tuttu alusta sitten ja sitä kautta ei pystynyt tuota hyvää tulosta siellä tuomaan, vaan joutui tyytymään 4 pisteeseen. Niin, toki Anttilahan taisi keskeyttää siellä Indianapolisissa heti kilpailun alussa, että sekin kyllä, taisi hieman vaikuttaa kuitenkin. Lähtöpaikka taisi olla kärkiviisikossa ehkä. Joo. Se on aina toi ovaali se oma lukunsa, eli moni ei sitä pysty sitä kilpailua viemään loppuun asti. Ja muistelisin kyllä, että Anttila oli sielläkin ihan hyvissä asetelmissa siihen keskeytykseensä asti. Kyllä, mutta toisaalta ovaalikilpailussa se, että on hyvissä asetelmissa kierroksella 3 verrattuna siihen, että on hyvissä asetelmissa kierroksella 103, niin se on melkoinen ero. Joo. No sekin, silläkin on toisaalta ovaalilla, kun miettii, niin monesti se on ne samat kaverit, jotka siellä on sitten lopussa aina taistelemassa siitä voitosta ja on tavallaan elossa siellä kilpailun lopussa, niin se kokemus on niin merkittävä tekijä siellä. Ja nyt Nukarinen on suorittamassa todella nättiä ohitusta ulkokautta sisälle tuohon viimeiseen mutkaan ja katsotaan nyt sitten, miten tästä eteenpäin. Nukarinen ottaa 8 sijaan haltuus. Todella nätti ohitus Tommi Nukariselta. Pistää autonsa tuonne 10-mutkan ulkopuolelle. Sieltä löytyy riittävästi pitoa ja näinhän seilaa siinä sitten Visa Smolanderin ohitse. Smolanderilla noita pustypässä ja olisi vielä ihan reilusti käytössä, eli hän kyllä olisi pystynyt ehkä hyökkäämään taas Nukarista vastaan, mutta voi olla taas mahdollista, että siellä on ehkä unohtunut mäpätä tai pintata toi pustypäässä tuonne rattiin. Joskushan sellaisiakin mokia kuljettajalle on käynyt ja sitten kilpailun jälkeen ollaan ihmetelty, että minkä takia jätit ne lisätehot käyttämättä, no kun ei pystynyt käyttämään, kun ei ollut nappia, millä niitä käyttää. Toivottavasti semmoinen tilanne kuitenkaan ei Smolanderilla tässä kilpailussa ole käynyt. Kärkikolmikko on siis pysynyt samana aikaa jo on verrattuna, mutta heidän perässään sitten sijoitukset ovat muuttuneet merkittävästi. Yksi keskeyttäjä tähän kilpailuun on saatu, Marko Nurmela, muuten sitten Eriksson ja Levoska esimerkiksi epäonnistaa huolimatta edelleen tuolla radalla eteenpäin taittavat. Ja Anttila vastaa Ruola, no sen ekan kierroksen rynnistyksen jälkeen, niin ero on vakiintunut tuohon 2 johonkin sekuntiin, eli ei se sitten kuitenkaan Ruolalla joko vauhti riitä tai se rengas vaan sulaa alle sitten verrattuna tähän Anttilan käyttämään kovempaan renkaaseen tällä hetkellä. Joo, Anttila on saanut ton toimimaan merkittävästi paremmin, mitä me ollaan muiden alla tuota kovempaa rengasta nähty. Tuntuisi elävän auto ihan eri tavalla ja pystyy nyt jopa pikkusen rakentamaan tietyillä osilla rataa tuota
eroaa taaksepäin sitten taas. Huola ottaa kiinni, kun tulee omalle renkaalle ja balanssille sopiva kohtaradasta. Ja todella, todella luuselta näyttää tuo Ruolan auto. Tosi hankala viedä verrattuna siihen, miten tuo Anttilan auto menee. Eli Ruola tekee kyllä täyttä työpäivää tuolla niin sanotusti. Kyllä, kuten näkyy, niin koko ajan tuo auto elää ja vähän tulee perää luisussa. No nyt se näytti vähän jo paremmalta, mutta tuossa ensimmäisellä sektorilla varsinkin, niin perä luistaa ja se ei yleensä ole se kaikkein nopein tapa edetä. No näillä autoilla se aina välillä toimii, koska ne ovat kuitenkin ehkä tämmöisiä vähän runtattavia autoja välillä, mutta renkaan kannalta todennäköisesti se jatkuva luistattaminen ei ole parasta. Jälleen kerran näkyy Ruola ajaa ehkä vähän ei niin optimilinjalla tuon viimeisen kaarteen, joutuu siinä vähän että pussiin ja senkin myötä sitten ero kärkeen. No se on 2,8 sekuntia ja Ruola sitten käyttää lisätehoa ja yrittää ottaa suoralla taas edellä ajavaa kiinni. Kuvissa Antti Levoska ja sehän johtuu siitä, että siellä edellä Sami Angle siellä 10 on kohtapuoliin ajettu kiinni ja katsotaan sitten minkälaisen ohitusyrityksen Levoska saa rakennettua vai toteaako Angle, että jaha, siellä takaa tulee kaveri, joka on välillä sekunnin välillä 2 sekuntia per kierros nopeampi, niin aivan turha siinä ehkä ruveta kummallista puolustustaistelua rakentamaan. Joo, ja Anglehan on näitä paluumuuttajia niin sanotusti, että kaveri on ajanut semmoinen 15 vuotta, 10 vuotta sitten ihan hyvälläkin tasolla, mutta on sitten pitänyt todellakin pitkää taukoa ja nyt paluumuuttajana painii ehkä pikkusen samojen ongelmien kanssa, mitä me ollaan Kotisalolta nähty tämän kauden aikana, mutta Kotisalollakin pikkuhiljaa toi juoksu tuntuu paranevan kauden edetessä ja kokemuksen kasvaessa. Et Kotisalo erityisesti on ollut silloin aikanaan todella nopea kaveri ja kyllä mä uskon, että tommoset nopeat kaverit, jotka tulee takaisin ja on vähän ruosteessa, niin kausipari ja ne on takaisin pelissä sillä tavalla, että pystyvät haastamaan taas tavallaan sillä omalla tasolla. Et pikkusen pitää hioa sitä ruostetta pois ja sitten rupeaa vasta kulkemaan. Kyllä, ja jos se ruoste ei näillä perinteisillä moottoriradoilla lähde, niin suosittelen lämpimästi ovaalia. Se on ehkä tietyssä mielessä helpompaa kuin tämmöisten perinteisten moottoriratojen kiertäminen, varsinkin tämmöisillä nopeammilla autoilla, mutta NASCARilla ovaalien kiertäminen, se on mukavaa hommaa myös tälle eläkeiässä. Lajin helppous viehättää. Kyllä. Kyllä, mutta itsekin tosiaankin Kotisalon tallikaverilla silloin joskus GP-legendsa aikana ajaneena, niin kyllä nopea kaveri kyseessä ja voi hyvinkin olla, että parin kauden sisään myös hän on taas, sanotaanko nyt top 10 vauhdissa jopa vaan myös näillä nykyisillä peleillä ja vehkeillä. Tässä sen sijaan näkyy Antti Levoska ohitusyritys ja no, ihan ohituksiksihan se menee. Sinne auto laitetaan sisäpuolelle ja jarrutetaan kaveria hieman myöhemmin ja siirrytään ohitse tuonne takasuoran päähän. Näin Antti Levoska sijoitus 10, Sami Angle perässä sijoitus 11. Ja sitten se tosiaankin Levoskalla on pitkä matka tuonne eteenpäin, nimittäin eri kierroksella sitten ollaan ja Visa Smolander siellä. No itse asiassa Antti Levoska voisi nyt, jos hän katsoisi oikealle, niin näkisi tuon Smolanderin autoilla, eli käytännössä puolikierrosta seuraavaan sijaan matkaa. Ja kun kilpailussa on jäljellä vielä parisenkymmentä kierrosta, niin no joo, todennäköisesti vaatii edellä aivoilta kuljettajalta epäonnea, että Levoska tässä kilpailussa enää sijoitustaan parantaisi. Ja nyt näkyy ruudussa oleva kaksikko Saunamäki Hagner on aika lailla ajanut sitä samaa tahtia, ovat vaihdelleet kierrosaikoja suuntaan jos toiseen. Siinä on ihan hyvää kilpailua taatusti kehkeytymässä näitä välillä. Hagner on ihan pikkusen saanut kiinni koko ajan, mutta vaikuttaa siltä, että semmoista ihan dramaattista eroa näiden kavereiden välillä ei ole. Tuossakin nyt nähtiin, niin alle kymmenyksen otti Hagner kiinni ensimmäisellä sektorilla. Katsotaan, miten tapahtuu, mitä käy toisella sektorilla, että onko tämä pysyvä käännös tuossa Saunamäen vauhdissa vai joku? No joo, sieltä tuli sitten aika lailla rajumpi ero, eli Saunamäellä nyt sitten taitaa olla renkaiden kanssa jo jotain pientä ongelmaa ja Hagner on onnistunut pelaamaan hyvin ton oman rengaspelinsä ja sitä kautta sitten merkittävästi nopeampi tässä vaiheessa kilpailua. Kyllä Saunamäen suoritus tänään on kyllä ehdottomasti positiivinen, en sano, että välttämättä yllätys, mutta kuitenkin peukkua näytän hänen
paras sijoituksessa tällä kaudella taitaa olla 10. sijoitus nimittäin tuota Rauda-Merikan osakilpailusta. Eli nyt jos kolkutellaan melkein podiumilla, niin on se kyllä merkittävä pistepotti tulossa hänelle. Eli loppukauden loppupisteessä sitten tulee parantamaan sijoitustaan. Sama myös Joni Haakner perässä, niin Haaknerhan on pisteessä tällä hetkellä neljäntenä. Ja jos siellä ainakin no Erikssonille tulee aika lailla nollatulos tänään, eli Haakner varmaan Erikssonin siitä sieltä kolme ohittaa. Ja katsotaan sitten riittääkö se myös Levoskan ohittamiseen. No tossahan se näkyy sitten ruudussa, eli heitetäänpä nämä spekulaatit romukoppaa, koska Eriksson out edelleen siellä kiertää, niin näin jos tullaan maaliin, niin Haakner ei tule Erikssonia ohittamaan, vaan jää edelleen sitten neljänneksi. Kärjessä Anttila Ruola edelleen ero 2,7-2,6 sekuntia, se on jumittunut tuon, ja Saunamäki sitten käyttää lisää tuhot, kuten grafiikassa näkyy, on toi sininen nuoli eteenpäin. Haakner perässä ei käytä pustupäässiä, ja no, tilanne lisätöihin osalta aika lailla tasan. Saunamäki 7, Haakner 9 vielä siis jäljellä, eli kyllä tässä kilpailun loppuun noita taas säästellään. Joo, ja toi on semmoinen parivaljakko, jonka kesken voi muodostua melkoinen paini tuosta nelossijasta, että Haaknerin eteneminen on tässä viime hetkinä näyttänyt paremmalta, ja taas melkein kymppä tuossa ekalla sektorilla tai puolikymppää. Tämä kakkosektori on ollut Haaknerille merkittävästi aina vahvempi. Et ensimmäinen ja viimeinen menee sitten silleen pikkusen suuntaan jos toiseen. Ja on jännä nähdä nyt sitten, mihin toi nopeus on. Ja sieltä taas melkein 30, eli keskisektori on vahva Haaknerille. Kyllä, ehkä vähän kummallista, koska tuolla keskisektorilla kuitenkin on vaan no, 4 kaaretta, toki kun radalla vai ylipäätään mutkia on 11, niin onhan se nyt sinänsä paljon, mutta pari 90 oikeaan, pari 90 vasempaan, niin niistä saa Haaknerit jotakin tuota eroa tehtyä. Toki onhan siinä se muutama suorakin välissä. Katsotaan sitten tällä kerroksella molemmat käyttävät lisätehoa, eli käytännössä kumoavat toisensa. Haakner kuitenkin vähän katsoo sinne sisäpuolelle, että lähtisikö Saunamäki sinne peittämään. No, Matias edellä toteaa, että mene sinä vaan sinne sisäpuolelle, jos haluat, minä pidän oman ajolinjani ja optimilinja tuonne ensimmäiseen kaarteeseen, mutta kuten näkyy, niin Haakner on lähellä ja taatusti tulee yrittämään viimeistään takasuoran päähän sitten jotain ohitusyritystä, mutta nopeasti se Saunamäkin saa kaasua painettua aina noista mutkista lähdettäessä. On hyvältä näyttää toi Saunamäen auton kiihtyvyys, eli pikkusen tuntuisi olevan erilainen setupi kavereilla, että Haaknerilla menee paljon tiukemmin se tonne mutkaan, ja sitten Saunamäen mutkista lähdettäessä tuntuisi olevan aika lailla hyvä meno, että niin sanottu safeimpi setupi. Se tuppi siinä Saunamäellä. Olemme kierroksella 36, eli parikymmentä kierrosta vielä tätä Trellet.netin IndyCar kautta jäljellä keväältä 2024. Seuraatte Long Beachin osakilpailua. Kauden viides ja viimeinen kilpailu siis kyseessä, ja viimeisiä varikkokäyntiä tässä jossain vaiheessa vielä odotellaan. Saunamäki jälleen kerran käyttää tuon lisätehon, ja niitä on enää jäljellä sitten 5. Tässä näkyy sitten uusintaa Sami Anglesta. Tullaan tuonne mutkaan numero 8, ja näin se yllättää. Siellä on toi paha rengasmuuri, ja siihen kun tulee yhtään pikkusen liian kovaa, niin sieltä se auto sinne helposti kopsahtaa. Joo, tossa on Anglen tuurina tosiaan se, että tässä on nyt varikkokäynti ikkunakin aukeamassa kohta, eli jos jaksaa muutaman kierroksen tuolla. Okei, ja sitten saatiin just tietoa, että ikävästi Angle on käynyt jo varikolla ja joutuu nyt sitten kärsimään tuosta osumasta kaikki mahdolliset seuraukset. Ja Ruola, sitten siellä nähdään Haaknerin ohitus, tai no ohitusyritys, ja joka sitten ohituksessa loppuviimein päätyykin. Eli Joni Haakner ottaa ton neljännen paikan siinä haltuun, ja Saunamäki ei lähtenyt sen enempää taistelemaan vastaan. Eli siellä on sen verran hyvää tulosta tulossa, että ei uskalla tuota riskiä lähteä ottamaan, ja nyt sitten nähdään, mikä toi pahoittelut, aivastus, niin toi, että miksi toi nopeusero rupeaa tuossa kaverien välillä olemaan tässä kohtaa, kun Haakner pääsee tuonne puhtaalle radalle. Joo, Saunamäkin kuitenkin vielä käytti postipassin tuossa pääsuoralla, eli sinänsä halusi vielä taistella vastaan tai pysyä perässä, mutta hämmentävä helposti Haakner ehkä tuossa sitten lopulta pääsi ohi, eli
siinä vaan auto sisällä ja oikein reilusti oli sitten autojen välissä vielä ohitustilanteessakin ilmaa. Ja kyllä se nyt tässä näin parin putkan perusteella näyttää siltä, että Haaker kyllä menee maisemaan aivan saman tien, kuten näkyy, ero kasvaa silmissä. Kyllä joo, ja joudutaan nyt seuraan toteamaan, että moni on puskenut kylmillä renkailla seinää, ja me nähtiin tämä sama tapaus nyt äsken myös, kuten taustalla näkyy Ialaisen auto tuolla vaan puolikas etusiipi paikalla, eli siellä on löydetty sitten mukava paali tuolta ulkoseinästä, jonne on tökätty toi toinen puoli tuosta etusiivestä pois, ja se on aika ikävä. Täällä kanssa sitten näkyy toinen ikävä tapaus, eli Janne Kokkola. Hänen suhteellisen hyvin mennyt kautensa taitaa päättyä tähän tilanteeseen. Sitten lähdetään varikolta. Kylmät renkaat alla, ensimmäinen kaarekutsu ja ai. Oi voi, olipa harmillinen virhe. Joo, todella ikävä, ja tossa on vielä niin raju toi betoni seinän pää, että se kyllä pistää sitten noi, vaikka se ei nyt niin isolta näyttänyt se osuma tossa ruudussa, niin se kyllä pistää sitten noin kaikki kulmat niin solmuu, että ei pysty jatkamaan tolla autolla. Kyllä hyvä osoitus tämän radan hankaluudesta, eli koska jokainen sentti tuolta radalta pitää pyrkiä hyödyntämään, niin sitten kuljettajat mielellään ajavat aivan tuolla seinän vieressä, ja sitten kun se seinä ei menekään suoraan joka kohdassa, niin se sitten se helposti saattaa kostautua. Tässä näkyy tämä Ialaisen tilanne. Auto vaan puskee tuonne seinään asti ja näin etusiivän palaset vaan lentelevät. Ja kyllä tuossa varmaan jonkinlaista vaurioita jousituksiakin tulee samalla, kun saunamäki sitten aloittaa kärjen osalta varikkosyklien, eli kauden viimeiset varikkokäynnit ovat käsillä. Ja nyt seurataan mielenkiinnolla sitten, miten käy Saunamäellä ton ensimmäisen kierroksen kanssa, että pysyykö auto tällä kertaa sitten lapasessa. Eero Anttila ei noilla kovilla renkaillaan vielä varikolle tule, ei tule myöskään Ville Ruola hänen perästään. Joo, nyt kun Anttila on saanut nämä renkaat lämpimäksi, niin ei hänen tavallaan kannata tulla sieltä, että hänellä on hyvä etu siinä takana olevaa, ja sitten katsoo vaan sen, että pystyy tavallaan hakemaan ne renkaat siinä vaiheessa, kun takana tehdään päätöksiä, ja siinä on Ruolalla tuo kovempi seos vielä käyttämättä, eli siinä tulee oma ongelmansa sitten myös Ruolalle tuossa viimeisellä stintillä, eli melkoinen etu Anttilalla on puolellaan tuohon viimeiseen vetoon, ja Ruolalla tulee olemaan todella vaikeaa haastaa enää sitten sen aikana. Kyllä, vaatii Anttilalta ehkä jonkinlaista virhettä, mikäli Ruola tuonne kärkeen tai edes lähelle. Mieliero siis varsinkin nyt sitten näyttää kasvavan. Se oli siinä 2,5 sekunnissa pitkään. Nyt se melkein repsahtaa tuonne lähelle 3 sekuntia. Ja Ruola edelleen varikolle. Ruola edelleen jatkaa auton sladittelua, ja myös hän tulee varikolle. Tuo varikon sisääntulo on niinkään muuten aika haastava paikka. Se on tuommoinen todella ahdessa nopea shikaani. Pitää tuosta betonimuurien välistä kuitata sinne. Ruola, Orpana, Kotisalo, Ialainen varikolla. Ialaisen varikkokäynti toki kestänyt jo parisen minuuttia, eli hän siellä on korjaamassa autoa vähän perusteellisemmin. Joo, onkohan Ialaisen matka tosiaan päättynyt sitten tuon osuman jälkeen, kun aika raju osuma sinne tuli tuohon vasempaan eturenkaansa. Siinä on saattanut mennä kulmat sen verran uusiksi, että ei saa jatkaa tuolla autolla ennen kuin kaikki korjaukset on tehty. Se voi hyvinkin olla Joni Haaker, seuraava kuljettaja, joka tuonne ratavarikolle kurvaa. Nopeita varikkokäyntejä kärjen osalta Ruola sekä Orpana, noin 8 sekuntia. No Orpana pääsi tuonne 7 sekunnin puolelle, eli siellä on kyllä sitten polttoaine laskettu aika lailla optimiin. Alle 15 kierrosta kautta jäljellä, ja Matias Saunamäki taittaa omat varikkokäyntinsä olla tehnyt. Kyllä, kaksi varikkokäyntiä tehty, ja kohta puoliin myös Eero Anttilalla. Siinä Matias Karjalainen, kierroksella perässä oleva kuljettaja, tai lähes kierroksen perässä oleva kuljettaja, on siinä Anttilan edessä, ja kuten näkyy, niin tasatahti autot tuolla varikkotiellä etenevät, ja siinähän ei toivottavasti mitään sinisiä lippuja Karjalaiselle heiluteta. Näin Karjalainen pysähtyy ensin, ja Saunamäki, joka hetken aikaa oli
kierroksen perässä ottaa taas tuon. Pääsee taas johtokierrokselle, samoin kuin Joni Haagner. Näissä kuvissa hän siis neljäntenä. Joo, Haagner onnistui tekemään aika lailla ison eron tuossa saunamäkeen. Kyllä, ja siinä Haagnerilla ja saunamäellä tällä hetkellä siis sama rengastyöille kovat renkaat alla, eli ei sen suhteen sitten minkäänlaista eroa. Ja siellä on nyt sitten Ruola vastaa Anttila myös tuon varikkokäynnin jälkeen molempien osalta tasattu, ja ero näyttäisi olevan pitkälti sama, mitä se oli tuossa ennen tota viimeistä stoppia, ja nyt voitaisiin katsoa, että mikä rengas siellä on Anttilalla alla. Anttilalla on toi pehmeämpi seos, kuten on oletettavaakin. Ujujujuj, mitä sitten tapahtuu? Siinä Anttila edessä spinnataan, ja näin Anttila spinnaa. Pyörähtää siinä ja Ruola siirtyy kilpailun kärkeen. Onko Anttila auto nyt vaurioitunut? Hän yrittäisi kääntää sitä oikeaan menosuuntaan, toivottavasti sieltä ei nyt ketään ole tulossa suoraan hänen kylkeen. Taitaa olla juuri seuraava auto. Siitä ehtii puikahtamaan, mutta oho! Näin ylivoimainen johtopaikka ja oltiin jo taputtelemassa kilpailua, että Anttila tulee tässä ajelemaan 10 kierrosta lähinnä terveisiä, niin sijoitus vaihtuukin kolmanneksi. Melkoista draamaa saatiin tähän kauden viimeisille kierrokselle. Näin Ville Ruola siirtyy kilpailujohtoon ja Eero Anttila tiputetaan kolmanneksi. Joo, näitä ei ihan joka päivä näe, että kärkikaveri joutuu kahnauksiin kierroksella ohitettavan kanssa, mutta siinäkin tosiaan oltiin kierroksella ohitettavaa jo seinään ja kapea rata, niin näitä ollaan nähty näitä tilanteita myös sitten tuolla oikean maailman puolella. Ja nyt saadaan sitten myöskin uusintaa tästä tilanteesta. Siellä Anttila lähestyy tota hyvin, hyvin tiukkaa mutkaa. Ja siellä on edellä ajava kaveri, ai, oli selkeästi antamassa tietä ja osu seinää. Pikkusen klippaa Anttilan takarengasta ja voi. Todella ikävä tilanne. Siinä Juha Ielainen hipaisee tuota betonimuuria ja hipaisee sitten samalla Eero Anttilan autoa ja näin Anttila spinnaa siinä ja oikeastaan, se osuma itsessään ei ollut kovaa, mutta eniten aikaa tuossa vielä söi se, että Anttila joutui pyöräyttämään tuo autonsa taas menosuuntaan. Katsotaan tässä vielä kerran uusintana tämä tilanne ja eipä tässä Anttila oikein pysty mitään tekemään, koska siellä ulkolinja on täysin vapaana ja sinähän se pitäisikin ajaa, mutta sisällä sitten pyörähdetään yllättäen ja näin. Auto onkin sitten keula väärään suuntaan. Joo, toi näytti hyvin pitkälti siltä, että siinä yritettiin antaa tietä, mutta se epäonnistui sitten kauheammalla mahdollisella tavalla. 10 kierrosta nyt sitten tätä kautta enää jäljellä. Ville Ruola johtaa, Petteri Orpana toisena ja Eero Anttila sitten kolmantena. Oli todella ikävä toi Anttilan tilanne, että hän olisi aika lailla hyvää voittoa ollut tässä hakemassa ja nyt vaikuttaisi vähän siltä, että ei ole enää tehtävissä toi homma. Kyllä toki tässä melkein jokainen kuljettaja on jonkinlaisen virheen kilpailun aikana tehnyt tai joutunut sitten muiden virheiden uhriksi, niin eipä nyt nuoloista ennen kuin tipahtaa siinä. Ruola on nimittäin kohtapuoli ohittamassa kierroksella Tommi Nukarissa. Onko sitten heidän välillään mahdollisesti jotain lisädraamaa luvassa? Kannattaa seurata kilpailua aivan tuonne ruutulupelon asti, niin selvitetään sitten, kuka on voittaja. Toki siis mestaruustaisteluahan toi Anttilan epäonni onneksi ei taida vaikuttaa, tai tietenkin se kaventaa Anttilaa ja Levoskan pisteeroa, mutta kuten näkyy, niin edelleen varsin turvallinen tuo Anttilan ero. Hänelle siis riittää 7. sijaa tästä kilpailusta, teki Levoska tai Eriksson aivan mitä tahansa, ja koska sekä Levoska että Eriksson ovat autonsa tuolla kilpailun alussa hajottaneet ja sen myötä pitkähköt varikkokäynnit tehneet, niin eipä Anttilalla tässä suurempaa hätää ole. Joo, eli kunhan nyt Levoska pysyy takana ja ei käytännössä tarvitse oikeastaan sitäkään, että Levoskalla ei ole mitään mahdollisuuksia saada niin paljon pisteitä tästä kilpailusta, että pystyisi enää millään tasolla vaikuttamaan tuohon mestaruustaisteluun, että olisi vaatinut sen, että Anttila olisi keskeyttänyt tavallaan heti ekana ja sitten Levoska ajanut voittoon ja sitä mä en näe enää mitenkään mahdolliseksi.
Kyllä, mutta edellisellä kierroksella kilpailun nopeamman kierroksen ajoi Eero Anttila, eli kyllä siellä tuosta epäonnesta sisunnutti, ja taatusti nyt yritetään sitten näyttää muille, että näin kovaa näillä indikaareilla pystyy ajamaan. Minäpä ajan vielä tästä Orpanan kiinni. Katsotaan, onnistuuko Anttila tässä taka-ajossaan. Edellisellä kierroksella, 8.70 Anttila otti Orpanaan kiinni, eli kyllä tuo nyt lähestulkoon on ehkä vielä ajettavissa tuo kakkospaikka kiinni. Joo, kiinni jääminen ja ohittaminen on ikävästi eri asioita, mutta se on kaikki sitten siitä kiinni, että miten toi liikenne kohtelee sitten Orpanaa. Että onko siellä kotisalo siellä näyttäisi seuraavaksi olevan ruolan edessä, ja sitten sen jälkeen voi olla, että ei ole enää Orpana saavuttamassa kotisaloa. Että kotisalolla kuitenkin ihan semmoinen reipas tahti kuitenkin päällä. Ja on siellä jonkin verran kierroksella ohitettavaa, eli tällä hetkellä Ville Ruola on siis juuri ohittanut Tommi Nukarisen kierroksella, ja kohtapuoliin Nukarinen jää siis siihen Orpana ohitettavaksi. Toki siinä on myös Matias Karjalainen vielä siinä välissä, eli kyllä siinä nyt jonkin verran mahdollisesti on liikenneruuhkaa tuolla Orpana edessä, ja se saattaa pelata Eero Anttilan pussiin. Katsotaan, hän varmaan toteaa tässä kilpailun lopussa, että ajetaan aika ajokierroksia ja katsotaan, mihin se tulee riittämään. Joo, aika nopeita tuntuu noin kierrokset olevan, ja siellä ei nyt säälitä tällä hetkellä yhtään. Mennään juurikin niin täysillä, kun tuosta autosta irtoa ja polttoainetta riittää. Eli ei ole säästömoodi nyt päällä. Siellä on sisunnuttu tuosta tapahtumasta selkeästi. Ja kierrosajat on siis ihan eri, mitä ne oli ennen tuossa tätä tapahtunutta. Kaikki säästely on heitetty nyt pois. Kyllä, edellisellä kerroksella Anttila otti sekunnin Orpanaa kiinni, eli aivan ajettavissa tuo ero on, kuten äsken sanoin, joten nyt vaan monta kerrosta putkeen ja katsotaan, miten hyvin Anttilan alla nuo pehmeät renkaat kestävät. Edellä siis sekä Ruolalla että Orpanalla on noin kovemmat renkaat alla. Muita taisteluja, jos tuolta radalta haetaan, niin no, Paakere Saunamäki, ehkä jonkinlainen parivalekko, ja sitten täältä löytyy tämä, sija 6 ja 7, Ilkka Kotisalo, siellä 6 siinä edellä, tuolla värikkäällä autolla, ja Tommi Nukarinen perässä, niin ikään lähestulkoon yhtä värikkäällä tuolla ruudutetulla autollaan. Tässäkin isoja pisteitä molemmille kuljettajille luvassa, ja vähän näyttää siltä, että Nukarinen olisi Kotisaloa nopeampi. Joo, toi Nukarisen ajo sen spinnin jälkeen ollut todella piirteetä, että hän pystyi tosi hyvin siitä palaamaan ja on ottanut useammankin päänahan sen jälkeen, eli siinä on ihan kuudetta sijaa nyt tarjolla. Nukarisen vauhti on ollut todella, kun me katsotaan tuolla, niin ajaa käytännössä samaa kierrosaikaa, mitä Haakner ajaa tuolla kärjentänä, paljon nopeampaa jopa kuin Haakner. Eli tällä hetkellä voidaan todeta, että Nukarinen on yksi kilpailun nopeimmista miehistä. Kyllä, mutta kuten sanoit, niin ohitse pitäisi päästä, ja siellä on muuten melkoinen liikenneruhka tulossa sinne Kotisalon eteen. Kuten näkyy, niin siellä on Sami Angle ja sitten Ville Ruola. Niin ikään Angle näyttää nätisti tietä näin, ja tuskinpa tämä pari vaikka Ruolaa kuitenkaan tässä ottaa kiinni. Toki Nukarisella siis tosiaankin pehmeät renkaat alla, eli voisi hyvinkin olla, että hänellä riittäisi vauhtia vaikka tuonne kilpailun kärkipaikan haastamiseen vauhdin puolesta. Toki eihän Nukarin sitten varmaan minkälaista ohitusta lopulta rupeaisi Ruolasta tekemään, vaikka lähelle pääsisikin. Joo, ja ihan niin hyvä vauhti Nukarisella ei ole, ja hän on tässä tosiaan nyt hyvin pitkälti Kotisalon tahdin määräämänä tällä hetkellä, kun ei ole vapaata rataa. Kyllä siinä jarrutuksessa Kotisalo perä kovasti lähestyy Nukarisen keulaa, mutta ihan hyvin sai tuon tilanteen pelastettua, ja näin sitten Kotisalo tekee pienen virheen, ajaa nelosilmassa vähän leveäksi, mutta Nukarinen ei tätä vielä saa hyödynnettyä, käyttää kuitenkin boostia tässä pääsuoralla, hakee sieltä imusta viimeiset vauhdit vielä, siirtyy vasemmalle puolelle ja läheltä menee sitten viuhoen ohitse, näin Tommi Nukarinen nappaa kuudennen sijaan tässä kilpailussa, ja parempaan ei kyllä ajamalla tule pystymään. Joo, tossa on sen verran pitkä matka sitten tonne Saunamäkeen, eli viidenteen sijaan
Mutta Nukariselta sen verran pirteä esitys, että kyllä mä ehdottaisin, että hän on ollut yksi tämän kisan onnistujista ton alun jälkeen. Lähti tosiaan ruudusta 12 vasta tähän kilpailuun. Ehdottomasti ja todella nousuvoittoinen kausi Nukariselta. Hän nimittäin on lähinnä tuommoisia jämäpisteitä kerännyt tässä kauden mittaan. Paras sijoitus Sebringistä. Siellä hän oli 13, eli nyt on niin kuin puolittamassa ton parhaamman sijoituksen, jos kuudes sijoitus täältä Long Beachistä hänelle heltiää. Joo, ja Nukarinenkin on yksi niistä kavereista, jolle toivoisi noita onnistumisia. Että hän on aika hyvässä vauhdissa monissa kilpailuissa ja sitten on ollut kovalla prosentilla keräämässä noita alasimia, mitä tippuu välillä niskaan. Ja silloin on aina kiva, jos tulee semmoinen hetki, että tavallaan pystyy muuttamaan sen nopeuden myös tulokseksi. Ja nyt me nähdään sitten semmoinen hetki juurikin tässä. Kyllä, kierros 51 muuten käynnistyy ja Eero Anttila on kohtapuoliin ajanut Petteri Orponen kiinni samalla kuin Matias Karjalainen ajaa siinä sitten hieman etusiipeään menettäen. Ja no samatien antaa sitten tietä myös Orponalle, katsotaan pääseekö siinä Eero Anttilakin niin ikään kiinni. Eli Anttila on kohtapuoliin ajanut Orponen kiinni tuosta kakkospaikasta, mutta Karjalainen siinä edessä nyt vähän aiheuttaa lisää sydämen tykytyksiä. Hän siinä taisi ihan reilusti ajaa Kotisaloa perään, mutta Kotisalo taisi tuosta selvitä ilman suurempia ongelmia. Ja Anttila siinä vähän katsoo, että mihinkä suuntaan nyt mennään, ja näin sitten nätisti siniset liput siellä heiluvat ja pääsee ohitse. Ja tässä näkyy Kotisalon auton perää, kyllä se nyt aika eheltä näyttää. Joo, ei tossa tapahtunut mitään sellaista, että olisi esimerkiksi takasiipi mihinkään tippunut, ja diffusorikin näyttää ihan ehjältä, eli ei ole mitään sen kummoisempaa ainakaan tuossa auton perässä, mikä olisi silmällä nähtävissä. Kyllä. 1.5 sekuntia Orponen Anttila ero matkaa maaliin 3 kierrosta. Kyllä Anttila tämän jännäksi pistää, tai tämä parivaljakko. Aikaahan periaatteessa olisi, mutta se ohitusyritys, se varmaan pitää sitten onnistua sillä ensimmäisellä yrittämällä. Lisätehot tällä hetkellä, kun katsoo tulosmonitorista, niin Orponella on vielä 4 jäljellä ja Anttilalla 5 jäljellä. Eli Anttila kyllä pienoinen etulyöntiasema on. Varmaan kohtapuoliin tuolla pääsuoralla molemmat sitten rupeavat käyttämään lisätehoja, kun hoksataan, että muuten noita ei ehdi kilpailun aikana käyttää. Mutta onko se toinen paikka sitten tämä takasuora vai missä muualla? Säästetäänkö siihen viimeiseen ohitusyritykseen? Se selviää. Kohtapuoli on siellä sitten vielä yksi kierroksella ohitettava, eli Tommi Nukarinen mahdollisesti tässä Orponen ja Anttilan riesana. Joo, on jopa pikkusen nopeammin saavuttanut toi Anttila, mitä ajateltiin. Mä ajattelin, että ihan viimeisellä kierroksella sitten vasta pääsee iskemään, mutta tässä olisi nyt käytännössä 2 kiekkaa aikaa työstää. Kiire tulee, jos se ohituksen meinaa oikeasti tehdä, ja katsotaan nyt, mitä Nukarinen vielä saa aikaa, nimittäin. No, jää tähän suihkulähdealueelle tuohon eteen, ja tämä ei taatusti Nukarista tyydytä. No vetää sitten saman tien tuonne oikealle, päästään yhden auton ohitse. Ai, ei ole totta! Nukarinen vetää siihen suoraan Eero Anttilan eteen, ja oho. Siinä oli todella huonosti luettu toi tilanne kyllä Nukariselta, että ja Anttila joutuu siinä nyt sitten toistamiseen jo kierroksella ohitettavan kolaamaksi. Tämä on semmoinen päivä, mitä mä en ehkä olisi halunnut nähdä. Joo, nähdä siellä ja etusiipi puuttuu, niin näkyy, että Anttilan auto puskee. Mutta käsittämättömän huonoa tuuria Anttilalla tänään ollut kierroksella ohitettavien kanssa. Joo. Ja tuossa oli tosiaan, toimeni kyllä ihan täysin Nukarisen piikkiin, että siinä oli niin selkeästi annettu tila ja palas vaan sen jälkeen tonne noin linjalle, missä oli sitten Anttila. Mä en tiedä, huomasiko hän ollenkaan sitä, että siellä oli auto. Ilmeisesti ei, koska tämän päätöksen teki. kyllä, todennäköisesti olette vaan, että yksi nopeampi sieltä tulee ohitse, ja sitten ehkä olettiin myös, että se on se Kotisalo tai muu letka siinä tulossa perästä, ja sitten vedetään vaan siihen eteen, että ei taatusti sieltä sitten samalla kierroksella olevat kaverit tule ohitse, mutta siellä olikin 2 nopeampaa kuljettajaa tulossa ohitse, ja näin hyvä taistelu kakkossijasta kuihtui tähän draamaan, mutta se ei ole Ville Ruolaa tänään haitanut. Eero Anttila poistui siis hänen edestään kilpailun
viimeisen stintin alkaessa ja Ruola on siitä lähtien hallinnut tätä loppukilpailua ja tulee voittamaan Trellet IndyCar Seriesin viimeisen osakilpailun täällä Long Beachin katuradalla, sitä vielä viimeisen kerran oikealle ja sitten kaasupohjaan ja näin ruutulippu heiluu. Ville Ruola voittaa Long Beachin osakilpailun. Aivan ansaittu voitto, toki hieman Anttilan kustannuksella tuli, mutta kun hän pystyi kilpailun alussa siinä Anttilan perässä roikkumaan suhteellisen lähellä, niin mikä siinä kerätään sitten kypsät hedelmät talteen. Joo, nyt olisi melkein mielenkiintoista kuulla Anttilan kommentit tota, haastattelussa, jos hän sinne tämmöisen kisan jälkeen haluaa tulla. Niin. Mutta joo, Ruolalta virheetön esitys. Esitys ei mitään häneltä pois, todella onnistunut kilpailu ja onnistunut strategiakin sitten siinä mielessä, että lopputilanteessa hänelle ei sitten haastajaa löytynyt. Petteri Orpana samalla tavalla aika lailla virheetön kilpailu, ei ehkä päivän nopein kaveri, mutta yksi päivän varmimmista kavereista ja tämä on sellainen rata, jossa toi varmuus korostuu ehdottomasti. Kyllä tässä näkyy siis Long Beach-osakilpailun lopputulokset. Ruola Orpana, heidät mainittiinkin jo, ja kolmas sitten podiumilla Eero Anttila, jolla tänään kyllä vauhti siis olisi voittoon riittänyt, mutta kaksi tilannetta hitaampien kierroksella otettavien kanssa tarkoitti sitä, että Anttila oli lopulta vasta kolmas. Se ensimmäinen oli ehkä aika lailla pienempi osuma, mutta toinen sitten Nukarisen kanssa oli jo semmoinen. No en nyt sano, että Nukaselta aivopieru, mutta ehkä unohdus, että sieltä tulee kaksi nopeampaa autoa ohitse ja sen myötä sitten Anttila kolattiin tuonne seinille. Joni Haaker tänään neljäs aika lailla tasaista suorittamasta häneltä. Hän pystyy Matias Saunomäen voittamaan sitten lopulta 4 sekunnilla. Aika lailla kisan mittainen taistelu siinä herroilla oli. Tiet ristesivät hetkeksi siinä kilpailun puolivälissä, mutta Haaker siis voiton vei ja Ilkka Kotisalo kierroksen kärkeä perässä, mutta kauden paras kilpailu häneltä tänään 6., Matias Karjalainen 7. ja Antti Levoska sitten numero 107 on tänään 8. Ei taatusti ole tyytyväinen tuohon ensimmäisen mutkan ajovirheeseensä ja sen myötä hänen kilpailunsa siis pipariksi meni. Tommi Nukarinen 9. Katsotaan mitä tuomaristo sanoo tuosta hänen liikkeestään kilpailun lopussa ja Visa Smolander täydentää sitten kärkikymmenikön Smolanderillekin oikein mukava pistepotti näin kauden päätöksestä. Ja seuraavalta sivulta löytyy sitten vielä Sami Angle eroa kärkeen 2 kierrosta, mutta ei missään nimessä huono suoritus häneltä. Ja Kim Eriksson sitten lopulta, vaikka auto siinä olikin aika hajalla kilpailun alussa, niin hän kuitenkin maaliin asti sitten ajoi eroa kärkeen tosikin se 3 kierrosta, mutta sijoitus 12. Keskeyttäneitä sitten Juha Iialainen, Janne Kokkala sekä Marko Nurmela. Nurmela, joka jäi siihen ihan kilpailu ensimmäisiin kaarteisiin. Mutta Hannu, ihan viihdyttävä kilpailuhan tämän kauden loppuun saatiin ja tässä vielä loppupisteet. Kyllä joo, todellakin draamaa riitti suuntaan jos toiseen. Ja mestaruus meni kyllä sitten loppuviimeen ihan ansaittuun osoitteeseen, että Anttila oli aika lailla suvereeni tämän kauden aikana, että tämä ensimmäinen ja viimeinen kilpailu tavallaan sitten näistä roadiradoista meni muihin osoitteisiin, mutta Anttila onnistui sitten voittamaan noi muut ja näissä kahdessakin ensimmäisessä ja viimeisessäkin oli sitten podiumilla tämän viimeisen kilpailun epäonnesta huolimatta. Eli ajoi käytännössä melkein täydellisen kauden ja se näkyy myös sitten tässä pistetilastossa. Kyllä, täysin ansaittu mestaruus siis Eero Anttilalle, Antti Levoska toinen ja Kim Eriksson sitten lopulta 3. Ja Haaker tasaisilla suorituksillaan 4. ja mikä on vähemmekin 5. ennen Marko Nurmelaa 6. ja loput kuljettajat näkyvät siinä. Ja Ilkka Kotisalo, vaikka on sanottu, että vähän ruosteinen kuljettaja ehkä vielä, niin kuitenkin kärkikymmenikkö loppupisteessä, niin ei missään nimessä huono kausi häneltä. Joo, 2/6 sijaa tuohon kauden loppuun teki ihan hyvää Kotisalon pistepotille ja onnistui sitten nostamaan tosiaan itsensä tuonne kärkikymmenikköön sitä kautta. Tästä sitten hiljalleen siirrytään kohti haastattelua ja otetaan sieltä sitten ensimmäisenä tänne haastattelupisteeseen kauden ansaittu mestari eli Eero Anttila. Vaan vielä saadaan sieltä ovi auki näin.
Eero Anttila, aivan ensiksi onnea, olet Trellet IndyCar Seriesin mestari. Miltä nyt tuntuu? No, hyvältä, että tämä tuntuu, kiitoksia. En ollut itse edes laskenut, että mikä sija riittää voittoon, mutta onneksi kävi näin. Kyllä, koska tänään kilpailussa draamaa riitti. Kierroksella ohitettavat eivät olleet tänään ilmeisesti ihan sinun puolellasi. Ei ollut. Nyt kävi näin, mutta vauhdillisesti tänäänkin ajo kulki oikein hyvin ja ilmeisesti tämä Long Beachikin sulle hanskaan sopii aika hyvin. Näköjään, että tuossa ratakin piti ostaa tätä varten, että en ollut tälle radalle ennen ajanut, niin sen takia piti pari tuntia enempi nyt käyttää tähän aikaan. Kuitenkin tuo viikonloppuna tuo SM-touhut alkaa taas, niin ei ollut tämä ihan prio ykkösenä. Ei ollut ykkösenä, mutta tosiaankin olit selkeästi kuitenkin radan nopein kuljettaja aina välillä, niin varmaan semmoinen positiivinen fiilis tästä kaudesta kuitenkin jäi ainakin vauhdin puolesta. Joo, jäi ehdottomasti, että auto sopii hyvin hanskaan ja saatiin tiimin kanssa tosi hyvä auto tälle kaudelle, niin tällä on hyvä sitten lähteä tulevaisuudessakin. Kyllä, toivottavasti saadaan lisää kausia vielä näillä IndyCarilla. Nämä kuitenkin tarjoaa ihan mukavaa kilpailuja, erityisesti vaihtelevia ratoja. No hei, tähän loppuu Eero sitten vielä vapaan sanan osio, eli terveiset ja kuulumiset kaikille. Joo, ei mitään. Kiitoksia järjestäjille. Tämä on aivan huippukausi. Kiitoksia tiimille totta kai ja tiimin sponsoreille, Forracerille, Seriaselle ja Rengastuplaveille ja terkkuja kaikille kavereille, jotka sattuu katsomaan. Näin terveiset lähtevät sieltä Eero Anttilan suunnalta, eli kauden mestarilta. Ja Hannu Etupaltan huomiin saapuu sitten tänäänkin ihan hyvin pärjännyt Petteri Orpana. Kyllä vain, meillä on kilpailussa toiseksi jäänyt Petteri täällä. Onko Petteri kuulolla? Kyllä ollaan. No niin, hyvä päätös kaudelle sulla. Onnistuminen vihdoin ja viimein ja toi kausipisteessäkin päädyit sitten loppuviimein kymmenenneksi tämän onnistuneen kilpailun ansiosta. Mitenkäs, kerropa ihan omi sanoin, että miten tämä kilpailu kulki alusta loppuun? No, mä koitin ajaa vaan omaa kisaa ja koittaa välttää kaikenmoiset ansat ja siinä nyt onnistuttiin, että kyllä täytyy olla tyytyväinen. Joo, varmuus tuntuu olevan tänään monilla toi valtti muutenkin. Ja mitenkäs toi rengastaktiikka sulla tuntuu olevan sama, mikä monilla muilla, että laitetaan tuossa lopussa sitten kovaa alle? Se oli varmasti ihan oikea päätös, vai? No joo, musta tuntuu, että sen, jos sen punaisen sai vaan kestää, niin se oli nopeampi. Että olisi sitä voinut kokeilla vielä käydä aikaisemmin vaihtaa noin kovat. Mutta en sit päätynyt siihen. Joo. Tämä tuntuu olevan vallitseva strategia myös sitten melkein kaikilla muilla. Mitenkäs toi rata maistu? Tämä on kuitenkin pikkusen omalaatuinen rata e-racingin parissa, koska tämä on kunnon katurata. Oliko mieleen? No kyllä mä tykkään tosi paljon, että tämä on tosi haastava ajaa ja seinät on koko aika lähellä, niin vaikka yksin joutuu aika paljon ajeleen, niin on se silti niin kuin jännää. Joo. Ja hei, annetaan sulle vielä vapaan sanan osio tähän loppuun, ennen kuin päätellään kautta ja lähetystä. Kiitoksia järjestäjille, striimitiimille ja terveisiä Karja Lohjalle. No niin, ja kiitokset Petterille haastattelusta. Se olisi nyt sitten Kalle sillä lailla, että me ei saatu ruolaa tänne kilpailun voittajaa tänne näin haastattelupisteelle, mutta hän lähetti meille semmoiset sanat, että säkä voitto ja Haakemammalle terkkuja. Siinäpä se tuli sitten lyhykäisyydessään, mitä häneltä olisi ehkä kommenttia saatu irti, mutta näin on siis Trellet.netin 28. iRacing kausi taputeltu, Trellet IndyCar Series 5-osakilpailun mittainen taisto on ohitse ja Eero Anttila aivan ansaittu mestaruus hänelle. Hannu, lyhykäisyydessään kausi oli siis oikein hyvä. Äärimmäisen viihdyttävä.
ei voi sanoa mitään muuta. Kyllä, katsellaan sitten ehkä syksymällä, että minkälaista lisäkilpailua mahdollisesti tai lisäkautta näillä indikaareilla ajetaan vai ajetaanko jotain muuta. Mutta sunnuntaina, kuten varmaan aika moni on kalentereihin merkannut, alkaa Digital Racing ESM 2024 karsintasarja. Joten kamppailu Suomen mestaruudesta tämän lajin osalta alkaa siis sunnuntaina. Live-lähetys taitaa alkaa kello 7 illalla, joten siinä oikein mukavaa pääsiäisillan viettoa luvassa. Muitakin kilpailuja luvassa paljon, ehkä mainittakoon toi kuvassakin näkyvä istumalihas 250, eli tämä Trailit.netin ovaalikausi sitten jatkuu kuudennella osakilpailulla Charlotte Motor Speedwaylta siellä luvassa peräti 250 mailin kilpailu, eli vaatii kestävyyttä sekä kuljettajilta että myös katsojilta. Mutta sunnuntaina nähdään siis ESM-karitasarjan avaavaskin osakilpailun merkeissä. Näin Trailit IndyCar on taputeltu, ei muuta kuin oikein hyvää pääsiäistä kaikille ja moi moi!